Tänään 3.3. vietetään kansainvälistä omega-3-päivää. Mä kysyn aina yhden kysymyksen. Tiedätkö, mitä sun keho oikeasti tarvii? Useimmiten mulla vastataan, että mulla on kaikki hyvin, mä syön terveellisesti. Ja kuitenkin moni syö lisäravinteita ihan fiilispohjalta. Hyvä fiilis ei kuitenkaan aina tarkoita tasapainoa. Siksi mä käytän testiä, joka toimii kuin peili sun soluille. Tää näyttää, onko sun keho oikeasti tasapainossa vai ei. Ei arvailua, ei fiilistä, vaan tieto, jonka pohjalta tehdään päätökset. Jos haluat tietää, miten testi tehdään kotona, laita mulle viesti.